Kun sinä, orja, ostat uuden tietokoneen tai saat itsellesi tietokoneen tai jotain ja asennat siihen kaiken uusiksi, niin aluksi tietokone on hyvä kasata ja laittaa siihen muun muassa nettipiuha ja virtapiuhakin on suositeltavaa ja vielä näyttökin. Ja näppäimistö ja hiiri on kanssa suutavia lisäominaisuuksia. Ja sitten on hyvä, että on toinen tietokone, koska tuossa tietokoneen saisi varmasti näitä ajureja ja näin, niin silleen nettiin. Niin toisella tietokoneella menee semmoiseen jännään paikkaa, väärä näppäimistö, kuin tämmönen jännä näin. Ja tää on ihan vapaaehtoista, tätä ei oo mikään pakko mennä tänne näin. Mutta kannattaa hyötyä tästä ennen kuin tämä käytää lopullisesti. Ja sinne sitten kirjoittaa Driver Genius. Ja ootuppa se Driver ajaja väli älykkö driver genius noin, sitten painaa tuosta missä on SE ja uTorrentti on hyvä olla tietokoneella, jos sitä ei tiedä mikä se on, niin ei kannata tähän hommaan edes ruveta. Sitten tämmönen, missä huomata, että siellä missä huomioidaan, että siellä on serial mukana. Painetaan siitä. Pälä, luettu. Ja näitä on hyvä kahtoa aina, kun jotakin lataa. Jos joku ei toimi tai näistä, painaa vaan, että lataa. Kun se on lajannut, se laittaa vaikka muistitikulle. Sen siihen UT-koneeseen. Se varmasti sen ei osaa lukia. Sitten menee sinne, missä se on niinku, mulla itsellä on tämmönen levy. No, anna se takaisin. Ja siellä on se Driver Genius. Ja siellä on myös Everesti. Everesti on tämmönen ohjelma. Ja tästä näkee kaikki lämpötilat ja näin. Ja tuo on tosi hyödyllinen, kun tietokoneeseen kahtoo uusia ajureita tai näin, niin tästä näkee, mikä prosessori mulla on. Tuo on nyt jotenkin alikellotettuna. Se on 1900 Hz, mutta se on vähän huono kone. Mulla on vaan piitahanaa tuolla prosessori ja jäähdytyselementin välissä. Niin, on siltikin vähän, mutta tuo on vielä alikellotettu. No, sitten kun Driver Genius on, se on hyvä laittaa päälle. Sitten se kysyy sitä serialia ja sen laittaa vaan siihen. Ja näin. Sitten painaa tuosta vasta aloittaa skannaus. Tai siis se kysyy sitä serialia sitten, kun se on tää skannannut. Ja internetyhteys pitää olla nytte. Nyt se huomaa, että millä jutuilla ei oo ajuria. Se painaa fix no. Ja sitten mulla on jo asennut tässä ja sitten vaan painaa niitä. Tai painaa siellä, että download all ja näin. Nyt sitten yksitellen asennetaan nämä ajurit. On paljon nopeampaa, kun se yksitellen katsotaan netistä ja jätetään sitten joku ajuri asentamatta ja muutakin näin. Ja mä suosittelen käyttämään Nvidian näytönohjainta ja AMD-prosessoria, koska se on vaan niin parempi. Ja käyttöjärjestelmäksi on Windows XP Professional Service Pack 3, sekin piratepeistä. Siitä on poistettu, enkä tässä versio on poistettu kaikki paskaa.
ja näin.